Selvittämätön kysymys, että minkä takia mikin asia ja mikin asia ja mikin ilmiö ihmistä kiinnostaa. Silloin se oli vuonna 1945, mä olin 12-vuotias silloin ja luokkatoverin kanssa jompikumpi meistä keksi sen, että linnut on kiinnostavia ja että ne pitää luokitella ja tunnistaa lajilleen. Ja saman tien syntyi sitten tämä lintupäiväkirja ja sen jälkeen on sitä lintutekstiä syntynyt miljoonia kilometrejä varmaan. Näetkö sä riittävästi sen koko ulapas? Näet, Tavin uros, koira. Ja sitten se sinisorsapari. Kalastaminen pakollinen sen takia, että mä oon siitä saanut tämän toimeentulon. Mutta että sen oikeastaan ainoa tarkoitus on ollut juuri se saada siedettävällä tavalla ulkoilmassa niin toimeentulo tätä lintujen tarkkailua ja muistiin merkitsemistä varten. Mun lukumäärän tuli laskeneeksi ihan, kun ne on mulla noin rengastukset, on omilla rengastukset semmoisilla ruudullisilla arkeilla lajeittain ja kullakin lajilla on sitten vasemmassa sarakkeessa on rengastukset ja oikeassa sarakkeessa on löydöt. Niin näistä mä sitten laskin yhteen ja se oli... Päädyin siihen, että kaikkia lintuja yhteensä oli 67 900 suunnilleen. Lintujen pesien ja niiden menestyminen, se on sitten ollut se, mistä mä olen ollut kaikkein innostuneen. Kaikki, ja siinä on kelvannut sitten koko linnusto, koko fauna.